No niin, morjesta päivää, tervetuloa ohjelmaan ja kuulkaas, nyt on käynyt sillä lailla, että katselimme Netflixiä, niin kuin varmaan ekaa kertaa tässä ohjelman yhteydessä sitten. Apassi, morjesta. Morjesta. Ja tosiaan on tullut nyt tällainen 3.7.2024 on tullut uusi Beverly Hills Kyttä. Kyllä. Axel F. Elikkä 40 vuotta sen Kyllä. jälkeen, kun ensimmäinen Axel Foley-elokuva eli Beverly Hills Cop tuli ensi iltaan ja myöskin 30 vuotta sitten, kun edellinen elokuva, eli tämä Kyttä kolmonen tuli ensi iltaan, niin nyt on saatu sitten uusi Beverly Hills Kyttä elokuva ja kukaan nyt ei varmaan tilannut tätä. Ei. Odottanut. Että... Joo, ja se traileri. Jessus. Joo. Se tappoi mun niin kuin mielenkiinnon kyseistä leffaa kohtaan. Silleen, että mä vähän jopa pelon sekaisin tunteen odottelen, että mitä tästä on tulossa. Joo. Eikös me silloin puhuttu siitä, jotenkin sivuttiin tätä traileria silloin joku kerta, mutta niin. ei sitä senpä. Mutta hei, ennen kuin kerrotaan siitä uutuuselokuvasta jotain, niin tehdään tämmönen pieni nopea recap. Että... Eli Martin Prest. 84, klassikko komedia, kasarin niin kuin aika lailla muistettavampia. Joo, ja uskonko tämän jälkeen, niin alun perin kyseiseen elokuvan pääosaan esittäjäksi povailtiin Sylvester Stallonea. Joo, kyllä, mutta rooliin pestattiinkin sitten nuori... 23-vuotias Eddie Murphy. Mm. Todella nuori henkilö ja sitten lopputuloksena olikin varsin pätevä toimintakomedia. Ja sanotaan, että tämä on tämmöinen niin kuin nimenomaan Eddie Murphy show. Yep. Että niin kuin, kun Saturday Night Liveista hän tuli tunnetuksi silloin. Joo, kyllä. Ja olihan se ollut sitten tuossa Trading Placesissa ja 48 tuntia sitä ennen. Kyllä. Mutta täytyy sanoa, että tämä oli niin kuin Eddie Murphy niin kuin semmoinen solo show. Kyllä tämä Beverly Hills Cop. Ja varsin hyvä show, että... Mun on vaikea kuvitella Stallonea tähän, että siis niin kuin ei se ole... Sehän oli ilmeisesti kussu siihen, että siitä Stallone oli kuvitellut, että tästä tulee vakava. Joo, niin ja siitähän tuli sitten Cobra sitten, kun Stallone vähän uudelleen kirjoitteli sitä näin, mutta niin kuin... Joo, siis varsin niin kuin hyvin eteenpäin rullaava, että niin kuin, en mä tiedä, onko tämä nyt sitten sillain niin kuin kauhean juonipainotteinen elokuva tällä, tai action-painotteinen, että nimenomaan se on komediassa on tämä pääpaino tässä, ja tota noin, niin, siis siinä niin kuin, ei niinkään niin kuin, tiedätkö, ammuskelussa, vaan niin kuin Eddie Murphyn moottoriturvassa. Joo, mihin tahansa se menee, niin jollain tavalla se kusattaa itsensä niin. sinne sisälle, tai puhumalla saa järjestettyä ihan sama. Kyllä, siis tästä tyypistä vähän tuli niinku tämmönen Eddie Murphyn tämmönen karikatyyri. Mitä että se niinku aina vähän niinku itteensä esittää itteensä, mutta niinku sä oot varmastikin nähnyt useita kertoja. Siis juoni hän on, että hänen paras ystävä murhataan ja sitten hän lähtee sitten jäljät johtaa Beverly Hillsiin ja hän lähtee sitten sinne Detroitista Beverly Hillsiin ja siellä niinku lukuisten juonten käänneiden kanssa kautta sitten päätyy sitten tämän vahiksen. Joo, ja esittelee sitten näitä hahmoja, mitkä tulee sitten kaikki esiintymään näissä kaikissa leffoissa. Jep, tässä on. Reinhardti, Takkartti. Kyllä. Scherz. Eli Rosewood ja sitten mikä nämä on nämä poliisihahmot on tässä tämä Rosewood ja sitten se... Takkartti. Rosewood ja Takkartti, jota esittää siis tosiaan toi. Reinhold. Just Reinhold ja sitten tämä äijä, kenen nimeä mä ikinä muista. Siis tää... Mutta helvetin tuttu naama kyllä. Ihan niin kuin. Joo. Ja ohjannut tosiaan semmoinen jätkä kuin Martin Prest. Sillä on toinenkin semmoinen loistava elokuva nimeltä Midnight Run. Joo, Midnight Run, jossa myös näyttelee tämä äijä, kenen nimeä mä nyt. Niin se Takkerti. Niin, kyllä. Mutta joo, siis niin kuin, tämä on kyllä tämä... En mä tiedä, onko tämä nyt kaikkien kasarielokuvien kunkku, mutta siis kyllä mun mielestä aika solid 4 tähteä. Joo, ja siis soundtrackihän meni ihan omalle levelille tuossa. Kyllä, eli Harald Faltermeyerin Axel Foley. Plus sitten muita kasariajankohtaisia biisejä. Tiirison. Joo, siis tämä on just näitä, että 80-luvulla osattiin, Don Simpson ja Jerry Bruckheimer osasi tehdä tämän tyylisiä elokuvia. Ja muut jäljitteli niitä tosi paljon. Kyllä. Ja sittenhän tuli 3 vuotta myöhemmin tuli sitten Beverly Hills Kyttä 2. Joo, ja Tony Scott otti sitten vastuun. Joo. Mun mielestä tässä kakkosessa, vaikka tämä, ehkä tämä pääpaino ehkä enemmän actionissa tässä kakkosessa. Ja sitten niin kuin nimenomaan tämmöisessä niin kuin, ehkä niin kuin kasariestetiikassa, siis sellainen
kun tiedetään, minkälaisia elokuvia Tony Scott tekee, niin siis se on semmoisia niin kuin hyvin purppuran värisiä ja tämmöisiä niin kuin MTV-mäisiä. Musiikkivideomaisia. Kyllä. Brigitte Nielseni oli tässä. On kyllä hyvän näköinen. Joo, se on kuuma kasari pimun kyllä. Ja tämä oli sitä aikaa vielä, kun Stallonen kanssa hengasi. Ja ilmeisesti sillä oli sitten suhde ollut Tony Scottin kanssa. Että sille. Mutta joo, ehkä ei niin terävää ole tää kakkonen. Ei, siis se on enemmän toiminta-elokuva, niin, että tässä on sitä huumoria otettu vähän alemmaksi ja tosiaan alkoi näkymään niinku budjetti esimerkiksi tuossa niinku näkyy hienosti, että miten on niinku budjetti on tosi iso ollut ja se kyllä näkyy. Joo. Ja mutta tosiaan tää oli tätä MTV niin sanotusti kulta-aikaa, että siinä oli kyllä tää oli aika semmoinen musiikkivideomainen. Joo, ihan ok, ei yllä ykkösen tasolle. Mutta tässähän oltiin laittomien aseiden kanssa. Joo, siis se on se joku asekauppa. Joo. Ja sitten tässä oli semmoinenkin hauska juttu, että tämähän tämä Billy, justiin tämä Rosewood, niin sehän oli vähän asehullu. Että kun se pistää lopussa vähän niin kuin Joe Yanfati sen poplarin päälle ammuskelee haulikolla. Mm. Tässä oli vähän tämmöistä niin kuin, ehkä jopa itse ironista otetta siihen kyllä. Mutta niin kuin, sanotaan näitä, jos mä antaisin 4/5 tälle, eli 8/10. Kyllä, ehkä te siis vahva 3.5 tälle kakkoselle kyllä. Että mä melkein antaisin 4 kummallekin. Mä antaisin melkein 4.5 tolle ekalle. Okay. Että siis mulla se on niin vitun rakas elokuva. Okay. Siis silleen, no, että niinku, ei mulla ikinä ole ongelmia katsoa näitä kumpaakaan. No. Silleen, että jos tulee vastaan, niin mä jään kattoon, eikä varmasti ole mitään pahaa sanottavaa. Se oli hauska silloin, kun tosiaan kakkonen tuli. Niin kuin siis, onko toi Blu-ray-boksi, mikä mulla tossa on? Mä aloin katselemaan, niin kun katsoin ykkönen, sitten mä pistin kakkosen pyörässä. Mä en ole ikinä nähnyt tätä. Siis tää on Tony Scottin elokuva, mä en ole ikinä nähnyt tätä. Tää näyttää täysin vieraalta. Mä en ole edes televisiosta nähnyt, holy shit. Kyllä mä katsoin, kyllä mä tykkäsin sen. Mutta näin pari kertaa, kun olen katsonut sen jälkeen, niin se on näin. Varsinkin kun ne katsoo peräkkäin, niin se niin kuin on sillä, että okei, mä näen selvästi, että tämä ei ole ihan samanlainen. Mutta sitten. Sitten päästään tähän kolmoseen. Joo, sitten tuli John Landis, pestattiin ohjaamaan tämän Beverly Hills 3. Ja hän oli kahdesti. Ja Eddie Murphyn kanssa aikaisemmin ohjausyhteistyössä. Trading Places ja Prinssille Morsian kyllä. Ja tässähän oli sinne mielessä kummallista tällaista aikakautta tuon Eddie Murphyn uralla, että hän ei halunnut olla hauska. Niin. Että tässä tehdään vakavaa tällaisia. Se on lähtenyt, että Axel Foley teko on hauskaa tällä. Ja kyllä se huomaa, toi siis ei. Tämä on sekamelska. Se on sekamelska ja sitten tämä niinku huvipuistoteema. Että niinku, väärennetyn rahan kanssa hän tässä on niinku tekemisessä. Se on porukka, mikä on operoi huvipuistosta, mikä väärentelee rahaa. Ja sitten Eddie Murphy solottautuu sinne, Axel Foley solottautuu sun huvipuistoon. Ja siitä saadaan sitten paljon tämmöisiä niinkun hauskoja tilanteita, joo, just kun mennään sillä hassupuku päällä. Ja niin, ja siis vähän niin kuin liian lapsellisia juttuja, joo, siis tyhmiä juttuja. Niin kuin siis se just sä muistat sen, kun ne autovarikkoäijät siellä niin kun alussa alkaa tanssia. Joo. Miten tää liittyy mihinkään? Ei käy nyt kukaan niin kuin tollalla työpaikalla tanssi. Niin. Tää on aika niin kuin tollainen noin koreografioidusta ja näin, mutta en mä tiedä. Siis jotenkin toi John Landiksen tää musikaalityyli, niin ei oikein sovi tähän. Ja käytiin muuten Hermannassa katsoa. Joo, mä muistan aina elävästi, kun me käytiin katsoa yhdessä tää elokuvissa sillä Hermannan Kilonassa. Ja se oli jotenkin sillä lailla, että se koneen käyttö ei ollut oikein pistänyt sitä filmiä, että se näkyi niin kuin full frameina, vaikka se pitäisi niin teikö zoomata se silleen, että se. Ja se mikrofoni oli keskellä kameraa. Joo, joka niin kuin teikö sä vittu kuvasi. Aina siellä mikrofoni liikkuu, se mikrofoni on yksi pääosan esittäjä. Siinä se, eikö mietitty, että me laskettiin, että kuinkahan monta kertaa toi mikrofoni näkyy. Ja siis se oli sillä, että ei me tiedetty tämmöistä open matta juttu. Me luultiin, että tämä on niin kuin se elokuva. Tällaisena niin vaikka Eddie Murphy on mennyt katsoa sitä ensin. Eikö se ole nähnyt, että vittu, nyt meni vituiksi muuten. Mikrofoni keskellä. Vittu, mikrofoni saa enemmän ruutuaikaa kuin mä tässä elokuvassa. Mutta joo, se oli hauskasti jäänyt mieleen, mutta kiistatta huonoin. Joo, ihan ylivoimaisesti. Mä annan tälle 2.5. Joo, jotain semmoista mä kanssa, että mutta siis sanotaan näin, että ei se nyt ehkä niin paska ole, mitä puhutaan. Joo, siis se on vaan semmoinen vähän niin kuin mitään sanomaton. Kyllä, mitään sanomaton. Ja siis se on just semmoinen, että kun sulla on 2 tällaista tullut ja sitten sulle tulee tämmöinen, niin se sitten kun se ei sano vittu mitään niin, ja se väkisin menee niin alas.
Se auttamattomasti. Se tuntuu kyllä. Niin. Ja 2,5 tähteä saa multa. Mutta siirrytään 30 vuotta ajassa eteenpäin tähän päivään. Joo, ja tänään tosiaan tuli siis Netflixin muutama tunti sitten pamatti toi ulos ja me sitten Villen kanssa päätettiin tarttua härkää sarvista ja katsotaan tämän saman tien pois alta. Kyllä, joo, niin kuin alusta voi päätetä. Ennakko-odotukset meillä ei ollut kummallakaan kauhean korkea. Ja, mutta ensinnäkin se Mark Mollo, joka on niinku siis ohjannut tämän leffan. Niin, siis se ei ole tehnyt ikinä, tämä on sen debyyttiohjaus niinku täyspitkä. Hän on tehnyt tätä aikaisemmin 6 mainosta. Mm. Jonkun Nissan-mainoksen ja Apple-mainoksen ainakin. Tämä ei povannut kauhean hyvää, että niinku mainosohjaaja. Toisaalta taas Tony Scott, se oli tehnyt 2 elokuvaa mun mielestä ennen Beverly Hills. Kyllä, mutta sehän oli myös mainos. Oli, niin. Sitä just mainosohjaaja. Että. Mutta niinku tämä elokuva, niinku, siis niinku alkaa Detroitista sitten. Että Axel Foley on tekemässä tämmöistä niinku, väijytyskeikkaa siellä jäähallissa tällä ja siellä jotain rosvoja tällä. Tämmöinen ihan vauhdikas takaa jo tulee siihen vähän. Niin kuin tämmönen, lämmittelee vanhoja juttuja tällä, mutta siitä tarina... Sitten samaan aikaan Los Angelesissa hänen tytär, joka sattuu olemaan lakimies, tai siis lakinainen, lakihenkilö, niin hän, niin kuin, hän joutuu sitten kuseen siellä, tai joutuu hyökkäyksen kohteeksi, ja sitten samalla toi saa kuulla tämä Reinhold, hän soittaa sitten, että Rosewood sitten soittaa tuolle Axel Fowlille, että hei, tytär joutuu tämmöisen tilanteen, jolloin hän lähtee sitten Beverly Hillsiin ja siellä hän sitten alkaa selviämään semmoinen huumevyyhti kanssa, missä on sitten poliiseja mukana sun muuta. Ja... Eli niin kuin käytännössä niin kuin Axel Fowlin tytär on edustamassa tämmöistä meksikolaiskartelliin kuuluvaa äijää, mitä syytetään murhasta ja sitten sitä taustalta niin kuin paljastuu enemmänkin ja sitten tämä Billy Rosewood on yksityisetsivä, joka on ollut siinä tutkimassa. Niin, sekin katoaa ja sitten Axel Fowlin lähtee selvittämään tänne, että ei nyt varmaan mennä enempää spoilereihin, koska niin kuin siellä varmaan... Tämä on uusi leffa ja niin. Mä siis ihan oikeasti kattokaa, tuossa on ihan kiva juoni. Niin, ja sitten poliisipäällikköä näyttelee siis Kevin Bacon. Joo. Eli siis nämä niin kuin isomman näyttelijät tässä. Ja Kevin Bacon oli muuten hyvä tässä. Joo, ja siis koko vanha castingin palaa tänne. Aina niin kuin tästä tuosta Taggartista, Billy Rosewoodin, ja sitten on myös toi... Niin kuin toi Church, eli Bronson Binchot, ja sitten Riser. Joo, siis Paul Riser. Kyllä. Eli periaatteessa niin kuin kaikki vanhat, mitä on ensimmäisessäkin, on tällä. Ehkä nyt voidaan vähän niin kuin miettiä sitä, niin kuin, eikö nämä miehet olisi liian vanhoja tämmöiseen duuniin. Tiedätkö, kun sakelin tämä Taggartinkin näyttelijä, mies, jota nimeä en nyt tällä hetkellä muista, mutta niin kuin siis senkin, mun mielestä se on niin kuin 78 tai jotain. Että niin kuin, mä en oikein usko, vaikka se on siinä niin kuin poliisipäällikkö tai kapteeni, niin en mä oikein usko, että se enää olisi töissä. Niin. Siinä niin kuin nykyään tuntuu siltä, että niin kuin ainoastaan elokuvatähdet on enää toimintahommissa niin kuin, tiedätkö, niin vanhoilla päivillä. Mutta sitten itse täytyy sanoa myös, että toi ensinnäkin soundtrack, tää niin kuin kumartelee tuohon ykköseen. Niin kuin, siis melkein kaikki nuo ykkösen niin kuin suositummat biisit soi tässäkin. Kyllä. Ja ihan moitettu. Mä vaan toi räppiversio tuosta olisi voinut jättää pois tuossa XLF:stä, siis... mutta... Mä en muista, kuka tää musiikin tekijä, sä puhuttiin... Joo, se oli sen ainoa leffa. Niin. Mutta se henkilö, joka tähän uuteen oli tehnyt musiikin, niin siis se jäljittelee todella hyvin. Joo, siis todella musiikin. Paljon kunniottiin niin kuin Walter Heimerin niin kuin näkemystä tossa. Ihan siis niin kuin, todella hyvin, ja siis, niin kuin, siellä on vähän niin kuin semmoista uutta tanssia siihen. Niin kuin, ja mitä mieltä olit siitä, että kerrankin alettiin kuvaa niin kuin toimintakohtauksia ulkona, eikä missään green screen? Green screen. Tässä on mulla oikein kokonainen pointti tähän, että niinku, siis niinku, kuinka virkistävää nähdä elokuva, joka niinku näyttää elokuvalle. Kyllä. Tämä näyttää ja tuntuu elokuvalle. Tätä ei niinku puoliksi kuvattu niinku green screenin edessä. Siis tämä on ihan kuvattu, niinku, teksä, kun ajetaan autolla, se on kuvattu autossa. Kun ollaan puhumassa niinku talossa, niin se ei ole niinku semmoinen, että siellä on vain halpa lavasta ja siinä on teko green screen tausta. Mä uskon, että ne on oikeasti siellä niinku kuvauspaikalla. Joo, ja kun autot romuttuu, ne romuttuu. Että siinä näkyy ihan selvästi, että kun ne ajelee siellä keskellä kaupunkia törmäilee autoihin, ne osuu niin oikeasti. No, oli siinä muutama tietysti CGI-juttu. Se kun ne tuli sieltä talon seinästä sisään sillä yhdellä rekalla. Joo, ja sitten kun se mikä pieni lehtikärry se kaatuu, niin kyllä se on niinku CGI-näkijä. Joo, ja sitten oli se
alku, kun se oli se rekka, missä oli se kauha siinä edessä, niin siinä näki ihan selvästi, että ne, kun ne ampui sitä kauhaa, niin oli tehty tietokoneella. Se on semmoinen kritiikki, mitä mä haluaisin antaa. Se ei koske pelkästään tätä elokuvaa, mutta niin kuin yleensä moderneja niin kuin toiminta-elokuva, se kun suuliakin nämä tämmöiset osuma-efektit, ja niin kuin varsinkin tässä elokuvassa Beverly Hills Cop 4:ssa, niin kuin veriosumat, niin oli tietokoneella tehty. Ne on kaikki tehty tietokoneella. Nämä niin kuin vittu vähän lässähtää, niin kuin, siis kun älkää nyt vittu väittäkö, että nykyään ei voisi tehdä, niin kuin, ei teidän tarvitse käyttää niitä semmoisia niin räjähdeskuipeja. Nykyään pystyy tekemään näillä mitä meilläkin oli käytössä, näitä ilmaletkuilla pystytään. Siis kysymys on vaan siitä, että niin kuin, ne ei jaksa tehdä, niin. Ne ei viitti niin kuin, nähdä sitä vaivaa, koska se kestää kauan. Ja, kyllä. Ja niin kuin, okei, jollain voi mennä verta silmään. Joo. Että siis se on niinku oikeastaan mun isoin kritiikki tähän filmiin. Siis tää on muuten aika solidi ja siis tää juoni soljuu hyvin eteenpäin. Joo ja sitten tiiäksä toimintakomedia, missä kiroiltiin. Tässä on, mä en edes muista, koska viimeksi on niinku fucking cocksucker kuuluu. Niin. ei tää nyt välttämättä mikään Scarface ollut tiiäksä. Ei tässä niin paljon, mutta siis oli niinku virkistävän paljon. Että ei ollut niinku sillain löysäilty ja tällainen. Kyllä. Ja muutenkin, okei, tässä oli uutena hahmona tää justi Axel Foleyn tytär, niin mä tykkäsin, se ei mennyt mun mielestä överiksi tää niinku tämmönen ihmisten mikä voisi niinku hyvin olla kiusaus tehdä semmonen, mutta se ei mun mielestä mennyt, ja se oli jopa jossain määrin ehkä jopa niinku vähän niinku lämminhenkinenkin sitten niinku, että siinä mielessä niinku aika jees kyllä. Jees, mä annan tälle 3.5 tähteä. Joo, heikko sellainen. Sanotaan näin, mä olisin ehkä jopa voinut mennä jopa niinku heikkoon niinku 4 tähteä, jos tää olisi tullut elokuvateatteri. Joo, just puhuttiin. Siis, tää olisi ollut niin vitun siisti nähdä elokuvassa. Ei tää niinku varmasti olisi yhtään hävinnyt niinku sen, niinku tälle uuden Bad Boysille, mitä en ole kyllä nähnyt, mutta niinku, siis tämmönen tuotanto, mikä niinku pois lukien nämä CGI-jutut, niin oli ihan hyvin näyttää elokuvateatteri elokuvalle, tuntuu oikealle elokuvalle ja etenee järkevästi. Näin. Tämä olisi ansainnyt kyllä teatterikierroksen. Niin, mä oon ihan samaa mieltä kyllä tällä. Että, ja mikä sun mielestä apasi siinä on, että se, niin kun, meillä ei ole enää niin kun, uusia toimintatähtejä. Että, niin kun, joku tämmöinen Eddie Murphykin pitää ottaa niin kun, 40 vuoden takaa. Joo. Meillä on siis tällä hetkellä niin kun, suurin varmaan on The Rock. Niin. Ja sekin tekee vittu paskaa, siis sen, sen leffat on paskaa. Eikä sekään nyt niin kauhean, tiedätkö sä, nuori enää ole. Ei olekaan. Onhan se tullut jo niin kuin mitä 90-luvun lopussa niin kuin elokuvia. Että. Ja sitten kaiken maailman Vin Dieselit ja nämä, mitkä tekee sitten taas auto takaa jo elokuvia, mikä ei ole niin kuin varsinaisesti, niin kuin en laske niin kuin silleen. Keanu Reeves, okei. Okay. Mutta siis tämäkin on vanha äijä. Niin. Niin kuin, että miksi ei tullut niin kuin uuden polven? Niin en ymmärrä, ymmärrä. Niin, että niin kuin joku parikymppinen. Niin tai sitten mulla on mennyt ihan vitusti ohi. Tehdäänkö nykyään enää niin kuin nuorisolle toiminta-elokuvia? Tämmöisiä uusia toiminta-elokuvia. Mietin, vittu, Eddie Murphy oli 23, kun tuli Beverly Hills Cop. Missä on nämä nykyajan nuoriso, joka lähtisi tekemään? Missä on originaalit action-elokuvat? En tiedä siitä sitten. Että... Varmaan Raidio viimeisin, mikä on niin kuin tehnyt edes jollain tavalla niin kuin liikuttanut noita toiminta-elokuvia. Rajoja niin kuin. Right, Redemption, joo kyllä, että Ivo Uvaisa, mikä on näitä, mutta nyt puhutaan sitten ihan eri kenestä, Kaukoidan potkilla tällä, mutta kenties sitten olisi kiva, jos nämä tämmöinen niin kuin vanha perinteinen toiminta-elokuva genre elpyisi vähän, kyllä. Niin se olisi kyllä ihan mukavaa ja tervetullutta. Ja hyvä huulta lähti ja mun mielestä ei ollut mitään ongelmia katsoa. Tämä 2 tuntia meni kuule ihan niin kuin heilattiin. Tullakaan. Ei ollut siis, mikään ongelma. Niin kuin. Jos mun pitäisi pistää nyt Beverly Hills Cop niin kuin järjestyksen, ykkönen, kakkonen, mutta nelonen. Ei tää kauheasti perässä ole. Ei jokkaan, mä väitän, että nelonen ja kakkonen menee tasapäin. Kyttä kolmannen tulee aina olemaan. Joo, se tulee olemaan se huonoin. Pitää peräpäätä kyllä, että niin kuin näin. Kyllä tää nelonen pesi aika helpostikin kolmosen kanssa. Kerropa vielä tähän loppuun, miten vertaisit tätä Prinssille Morsian kakkoseen, joka katsottiin. No joo, sillä niin kuin, voiko, ei saatana. Siis se oli, se oli ihan hirveätä paskaa ja yhden tähden elokuva, niin. Tämä oli oikeasti todella, todella virkistävä nähdä ja ainoa siis todella iso miinus on se, että miksei tämä saanut edes pientä elokuvateatterikierrosta. Olisi ollut tosi kiva nähdä ja mä väitän, että se olisi taatusti meidän sukupolvelle kelvannut ja olisi ollut taatusti jonkinnäköinen pikkumenestys. Kyllä,
Olen melkein samaa mieltä. Siis niin kuin varmasti olisi katsojia riittänyt. Kyllä. Uusi Beverly Hills Cop. Mutta niin kuin, Horizonin olisi varmasti. Kyllä mä suosittelen. Kannattaa katsella. Kannattaa katsella kyllä. Tämä elokuva. Netflixin, jos olet tilaaja, niin kannattaa katsella. Niin. Kyllä. Suosittelen itsekin. Ei ole mitään ongelmia. Mä oon ihan varma, että siellä on paljon huonompiakin. Kyllä. Kiitos teille. Sitten me mennään katsomaan Missing in Action 3. Noniin.